Niin me saavuimme Priin. Priin ihmiset ovat rotevia, mutta aika lyhyitä. He ovat iloisia ja itsenäisiä. He ovat oman itsensä herroja, mutta suhtautuvat ystävällisemmin hobitteihin kuin isoilla ihmisillä on tapana. Priin taakse levittäytyvissä erämaissa liikkui outoja kulkijoita, joita sanottiin samoiksi. Heillä uskottiin olevan salaperäisiä näön ja kuulon lahjoja ja kyky ymmärtää lintujen ja muiden eläinten kieltä. Saapuessaan he toivat uutisia kaukaa ja kertoivat merkillisiä unohdettuja tarinoita, joita kuunneltiin kiinnostuneina. Mutta ystäviksi priiläisten kanssa he eivät tulleet. Oli jo pimeä ja kalpeat tähdet loistivat, kun saavuimme kylään. Me ohitimme pari yksinäistä taloa ja tulimme majatalon eteen. Eikä me tänne jäädä yöksi nukkumaan, eihän. Mä tarkoitan, että jos täällä asuu jossain hobbitteja, niin tietysti me kysytään niiltä yösijaa. Olisi vähän kodikkaampaa. Mitä vikaa majatalossa on? Tom Bombadil suositteli sitä. Kyllä se varmaan sisältä on ihan kodikas. Mitäs te haluatte? Vuoteet 4, mikäli se vaan on mahdollista. Oletteko te, herra Voivalvatti? Kyllä. Voivalvatti hyvinkin. Viljami Voivalvatti palveluksessanne. Hobitteja. Mitäs minun pitikään muistaa? Saanko minä kysyä teidän nimiänne? Tässä on herra Tuk, herra Rankkibuk, herra Gamgi ja minun nimeni on herra... Herra Alismäki. Alismäki? Minä en saa sitä nyt mieleeni. No joka tapauksessa kellarissa on oikein mukavia pikkuhuoneita vartavasten hobiteille, pyöreät ikkunat ja kaikki. Toivottavasti viihdytte. Huvittaisiko teitä ehkä liittyä seuraan? Täällä käy harvoin ulkolaisia ja meitä haluttaisi mahdollisesti kuulla joku kaunis laulu tai tarina. No ihan miten vaan. Minä lähden vähän haukkaamaan raitsista ilmaa. Olkaa varovaisia ja muistakaa, että olemme salaisella pakomatkalla. Juu. Varo itse. Äläkä eksy.
Mihinkä te olette matkassa? Etelässä on levottomuuksia. Pohjoiseen virtaa lähiaikoina lisää väkeä. Ellei heille löydy tilaa, he kyllä ottavat sitä itse. Jari Mörmän raatihuone luhistui ja pormestari Vili Valko ja jalka Länsinelennyksen paksui hopitti hautautui kalkkiin ja kaivautui esiin kuin jauhoitettu sämpylä. Kuka tuo? Ja tuo? En minä oikein tiedä. Hän puhuu harvoin, mutta täällä päin häntä kutsutaan konkariksi. Minua todellakin kutsutaan täällä päin konkariksi, herra Alismäki, mikäli vanha voivalvatti ymmärsi nimenne oikein. Kyllä ymmärsin. Pilpo piti hauskan puheen. Niin, herra Alismäki. Siinä minä kyllä estäisin ystävieni puhumasta liikoja. Täällä me todellakaan emme ole konnussa ja kaikenlaista väkeä on liikkeellä. Ja sitten hän sanoi, Ehkä jotain nopeasti. minun omaisuuteni. Oli vanha iloinen kapakka. Mäen juurella vanhan ja harmaan. Oli vanha iloinen kapakka. Mäen juurella vanhan ja harmaan. Sen alueen aivan ja ruskean kuukkokin mieltyy ja maistamaan. Siitä ja juupu jo varmaan. Sen isännän kissa juoppo on viisikielistä viulua soittaa. Sen isännän kissa juoppo on viisikielistä viulua soittaa. Ylös alas kun sävelet vaihtelee, välin hyrisee, välin vinkaisee, välillä vain olla koittaa. Ja isännän koira pieni se, hyvin vitsejä ymmärtää. Ja isännän koira pieni se, hyvin vitsejä ymmärtää. Kun hauskat on jutut vieraiden, niin hörössä ovat korvaukset ja se nauraa hähähähä. Kuukko se haarikan pohjaan joi ja kissa ja maurusi kovin. Kuukko se haarikan pohjaan joi ja kissa ja maurusi kovin. Vatilusikka kävivät tanssimaan ja lehmä tarhassa loikkimaan. Koira häntänsä jahtasi tovin.
väkeä ylös he viettivät, hänet työnsivät uuteen. Eikökö nyt? Se on typerämpää kuin mikä mitä ystävänne olisivat voineet sanoa. Onko teillä päässä tai pikemminkin sormessa vikaa? Nyt en käsitä. Kyllä te käsitätte. Herra Reppuli. Ja nyt minä tahtoisin vaihtaa kanssanne pari sanaa. Jos se vain sopii teille, herra Reppuli. Mistäköhän asiasta? Asiasta, joka on hyvin tärkeä meille molemmille. Ensinnäkin, teidän on otettava minut mukaan ja minä itse päätän, milloin minä eroan seurueestanne. Toiseksi, mustia ratsastajia on nähty kylässä ja ne ovat hirveitä. Te pelkäätte niitä, mutta ette vielä kylliksi. Ne tulevat Mordorista. Mordorista? Herra Alismäki. Katsokaa nyt, mitä te saitte aikaa, herra Alismäki. Alismäki? No nyt minä sen muistan. Minun piti antaa teille kirje. Kirje? Keneltä? Gandalfilta. Gandalfilta? Sittenhän teidän oikean nimenne täytyy olla Reppuli, herra Alismäki. Kyllä, kyllä. Rakas Frodo, olen saanut huonoja uutisia. Mustat ratsastajat ovat liikkeellä. Ne etsivät sinua. Sinun täytyy lähteä heti. Minä seuraan, kun voin. Saatat tavata tiellä erään ystäväni. Hän on iso ihminen, laiha, tumma, pitkä. Jotkut nimittävät häntä konkariksi. Hän auttaa sinua. Et saa enää käyttää sitä. Et missään tilanteessa. Konkarin oikea nimi on Aragorn. Konkarin oikea nimi on Aragorn. Miksi et heti sanonut, että olet Gandalfin ystävä? Se olisi säästänyt aikaa. Olisiko? Olisitko sinä uskonut minua? Mistäs me muuten oikein tiedetään, että tuo on se oikea konkari? Se, mistä Gandalf puhuu. Tehän voit olla vaikka joku teatteria pelaava vakuuja. Olette vaan kolkannut oikean konkarin ja pukeutunut hänen vaatteisiinsa niin, mitä siihen sanot. Siihen minä sanon, että sinä olet tosi kova kaveri, Sam Gamgee. Jos minä olisin tappanut oikean konkarin, minä voisin tappaa myös teidät. Ja olisin jo tappanutkin. Ja jos minä tavoittelisin sormusta, mä voisin ottaa sen nyt. Minä olen oikea konkari. Minä olen Aragorn Arathornin poika. Ja minä pelastan teidät, jos pelastaa voin, elinpä sitten tai kuolin. Tästä ei varmaankaan olisi ollut paljon hyötyä, vai mitä, Sam? Mutta pian koittaa päivä, jolloin se taotaan ehjäksi jälleen. Minä näin ne. Mitkä? Mustat ratsastajat. Missä? Täällä tässä kylässä. Hän on Gandalfin ystävä. Shh, mä selitän myöhemmin. Me lähdemme heti. Ja konkarista tulee teidän oppaanne. Matkaan. No.
konkarin taitojen ansiosta me pääsimme pakenemaan kylästä. Usean virstan ajan me kuljimme pitkin tietä. Sen jälkeen konkari katsoi parhaimmaksi siirtyä metsän suojaan. Konkari johti meitä varmana monien polkujen verkostossa. Hänen reittinsä oli täynnä mutkia ja koukeroita mahdollisten taka-ajajien eksyttämiseksi. Päiväkausia me vaelsimme erämaassa. Meidän leiripaikkamme olivat kylmiä, kosteita ja epämukavia. Eivätkä kylmyys ja verenhimoiset hyönteiset antaneet meidän nukkua öisin. 5. päivänä meidän ei tarvinnut vaeltaa pitkään, kun konkari pysäytti meidät. Tuolla on viimapää. Ehkä me ehdimme sinne huomiseen puoleen päivään mennessä ja tapaamme Gandalfin. Mutta toivo ei ole suuren suuri. Ehkä hän ei kulje Briin kautta eikä tiedä suunnitelmistamme, ja vaikka kulkisikin, meidän on osuttava viimapäälle yhtä aikaa, sillä sen lailla ei voi odottaa kauan. Jos ratsastajat eivät löydä meitä täältä, nekin suuntaavat viimapäälle, sillä sen lailta on laajat näköalat joka suuntaan. Ja nyt moni lintu tai peto pystyisi näkemään meidät sen huipulta. Ja kaikkiin lintuihin ei ole luottamista. Totisesti, konkari, sinä saat olon tuntumaan ikävältä ja pelokkaalta. Mitä neuvot meitä tekemään? Mielestäni meidän olisi viisainta suunnata suoraan kohti itää, niin tulemme viimapäälle pohjoisesta, emmekä ole niin näkyvillä. Sitten näemme, mitä näemme. Näin kyllä ikinä olisi arvannut, että minä vielä jonain päivänä olen matkalla Mordoriin. Mordoriin? Toivottavasti se ei sentään ole tarpeen. Älä lausu sitä nimeä. Näyttää erityisen iloiselta ja kutsuvalta. Ei vettä eikä suojaa eikä merkkiäkään Gandalfista. Mä sanoisin, että tätä kiveä on käsitelty vastikään. Se voisi olla viesti Gandalfilta, mutta varmaan se ei ole. Mitähän siinä sanotaan? Minä sanoisin, että viesti kuuluu G3, mikä merkitsee, että Gandalf oli täällä 3 päivää sitten lokakuun 3. Ehkä hänellä oli kiire ja vaara uhkasi. Siinä tapauksessa meidän on oltava varuillamme ja kiiruhdettava Rivendelin niin nopeasti kuin mahdollista. Miten kaukana Rivendell on? Sanoisin, että meillä on edessä vähintään 2 viikon matka, koska en uskalla käyttää tietä. 2 viikkoa? Mitäköhän minusta on jäljellä, kun pääsemme sinne? Jos tämä oheneminen jatkuu loputtomiin, tulee minusta pelkkä varjo. Älä sano noin. Konkari. Katso. Suojautukaa. Vihollinen on täällä.